Morjes ja tervetuloa syyskuun 2024 kuukausikatsauksen pariin. Edellisen katsauksen mä taisin tehdä Kalajoen hiekkasärkiltä. Ja nyt ollaan tällaisissa maisemissa. Haniassa, Kreikassa. Valitettavasti mun reissu päättyy parin päivän päästä, mutta sitä on vielä vähän jäljellä. Tänään on hiukan pilvisempi, viileämpi päivä. Ei ole vielä 30, varmaan iltapäivästä on. Et meitä on kyllä kelit täällä suosinut. Mutta mennään tässä vaiheessa itse asian pariin, eli kuukausikatsaukseen. Mä parissa edellisessä olen moittinut itteeni, kun en ole tehnyt shorts-videoita kuin yhden per kuukausi. No nyt viime kuussa tein, että tuli 8 pitkää videoa, 7 shorts-videoa. Eli siinä vaiheessa sain itseäni niskasta kiinni, tai siinä asiassa. Sitten olette tykännyt 311 kertaa videoista, jakanut niitä 37 kertaa ja tullut 40 kommenttia. Pientä laskua, mutta syyskuu oli muutenkin niin tänä vuonna kuin oli myös viime vuonna. Vähän semmoinen hiljaisempi tavalla välikuukausi. Anteeksi. Ja nyt on selvästi lokakuussa taas katsojamäärä piristynyt ja samoin tilaajia tullut reippaammin lisää verrattuna syyskuuhun. Ainakin näyttää tällä hetkellä siltä. Mutta mennään sitten näihin tarkempiin lukuihin. Eli katselukertoja oli 13 908 syyskuussa, mikä on pudotusta, että edellisen kerran sitä pienempi on ollut kesäkuussa, mutta edelleen mun mielestä todella mukavasti olette kattonut. Iso peukku siitä. Ja sitten mennään katseluaikoihin. Se taisi jäädä vähän siitä kesäkuustakin, mutta 873,9 tuntia. Hurja luku sekin, jos vertaa esimerkiksi ihmisen tekemään työmäärään. Se on noin 160 tuntia kuukaudessa, mitä ihminen tekee töitä, jos on koko päivä työssä. Niin onhan toi nyt, joku on katsonut käytännössä koko ajan, jos noin niin kuin ajattelee. Ja sitten siihen tilaajamäärään. Se oli mulle pieni pettymys, mutta kuitenkin kasvua. Hurjat 4 tilaajaa. Kasvoi 4 tilaajalla toi tilaajamäärä. Sitä en tiedä, monta tuli ja monta lähti, en ole sitä kattonut. Mutta toi kokonaistilaajamäärä oli syyskuun lopussa 4 enemmän kuin mitä syyskuun alussa. Nousua sekin ja nyt lokakuu näyttää piristyvän. Kiitos siitä teille siellä. Ja sitten tämä tulopuoli, mikä aina kiinnostaa ihmisiä valtavasti. Niin hurjat 41,97 €. Et kyllä tämä kohta niinku päätyöstä käy, että muuta ei enää pian tehäkään kuin tätä. No ei nyt sentään, ei ole tarkoitus edes semmoinen, eikä ajatus, eikä semmoista viitti edes unelmoida, että tällä itsensä elättäisi. Mutta sitten tämmöinen tilasto kuin tilaajien katseluaika, mikä tuolta YouTube-studiolta löytyy, niin sieltä näkyy, että 81% katseluajasta on sellaisten ihmisten katseluaikaa, jotka ei ole vielä tilaajia. Eli tätä lukua pohjaten niin tilausmäärä voisi hyvin nousta sinne 10 000, kun te, ketkä ette ole vielä tilannut, nyt sitä nappia painelemaan ja jakamaan, niin saadaan sitä kautta myöskin enemmän ja enemmän niitä uusia kenties sinne taustalle. Ja uusia tilaajia, uusia tykkäjiä. Ja kun sehän on, että joka ikinen tykkäys, joka ikinen kommentti, joka ikinen katselukerta aina antaa sille YouTuben tiedoille lisää infoa, minkä perusteella enemmän ja enemmän suosittelee tätäkin kanavaa. Sitten yksi sellainen mielenkiintoinen tilasto liittyy noihin tekstityksiin. Niin oli tuossa semmoinen aika, kun hindi oli toiseksi katsotuin kieli, tekstityskieli Suomen jälkeen. Eniten tietysti katsotaan ilman tekstitystä. Mutta nyt se on vaihtunut. Nyt on englanti toisiksi suurin. Ja jossakin vaiheessa taisi olla ruotsikin. Mut nyt on englanti noin 1% osuudella. Sitten tulee ruotsi ja saksa.
sen jälkeen tasaluvuilla 0,2% kaikista tekstityskerroista. Mut pistetään tässä vaiheessa puhelin ja muistio pois ja kiitetään teitä, jos jaksoitte katsoa tähän asti. Ja toivottavasti tykkäsit tästä ja toivottavasti tykkäät tästä maisemasta takanani. Ja palaahan kanavalle ja pistä kommenttia ja peukkua ja nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!